Moikka kaikki söpöt tyypit siellä ruudun toisella puolella. Mä oon ollut poissa tosi kauan. Jos noi peliäänet kuuluu tuolta, niin koittakaa olla häiriintymättä, koska minun rakas kumppanini siellä viettää elämänsä parhaimpia hetkiä ja pelaa videopelejä. Ne, joita ei nyt kiinnosta mikään muu, niin tässä on tämän videon tärkein anti. Mä lopetan sisällön tuottamisen tälle kanavalle. Eli en usko, että tänne tulee tulemaan videoita enää. Toinen asia on se, että mä teen uuden kanavan, kokonaan uuden kanavan, jonka nimi on Kirjanvarpuja. Ja sen löydätte linkistä toivottavasti jostain täällä nurkasta ja myös deskistä. Jos siis olette kiinnostuneita vielä näkemään mua, kuulemaan musta yhtään mitään, niin sinne mars mars. Terve menoa. Te, joita kiinnostaa enemmän kuulla, että mitä on tapahtunut ja miksi on tapahtunut ja miksi täällä ei enää ole videoita, niin tässä tulee. Mä oon ollut jo pidemmän aikaa vähän eksyksissä, että mitä mä aion oikein tehdä tämän kanavan kanssa, kuten varmaan olette huomannut, koska täällä on ollut tosi paljon kaikenlaista ja mun tyyli on ollut vähän kaikenlaista ja se on ollut vähän semmoista epämääräistä hapuilua niin kuin sinne, tänne ja tonne ilman mitään päämäärää. Mä oon ollut paineistunut koulusta ja kandityön tekemisestä ja elämästä ylipäätään. Mutta sitten mä oon tosi paljon joutunut taistelemaan itteni kanssa ja käymään läpi asioita omassa sisällä henkisellä tasolla. Sen tuloksena mä oon tässä näin nyt tällaisena kuin olen. Voin tehdä tästä ehkä aiheesta joskus tulevaisuudessa vähän semmoisen selkeämmän videon, koska mä en tosiaan nyt etukäteen yhtään suunnitellut, että mitä mä aion sanoa tässä videossa, joten mennään vähän tonne ja vähän tonne ja vähän tänne, kun mun aivot menee silleen. Tän myös editoinnissa saada tästä silleen jotenkin järkevämmän ehkä. Maisterin tutkielman tekeminen on kasvattanut mua ihmisenä tähänkin mennessä tosi paljon, vaikka mä oon tehnyt sitä vasta jonkun 2-3 kuukautta. Ja vielä monta kuukautta edessä, eikä se tutkielma todellakaan ole läheskään valmis vielä. Olen roitunut sen tekemisestä tosi paljon ja mulla on hyvä olo, hyvä tunne täällä pitkästä aikaa. Ja koen, että mä oon taas valmis olemaan somessa. Asioita, mitä mä haluan sanoa somessa. Mulla on asioita, minkä eteen mä haluan tehdä töitä somessa. Mun uusi kanava, Kirjanvarpuja, tulee keskittymään kirjallisuuteen ja kirjoihin pääasiassa. Koska mä ymmärsin sen, että kirjallisuus ja kirjat on mun mielestä tosi kiva asia. Ja sitä mä opiskelen. Ja mulla on siitä tietoa ja mulla on siitä sanottavaa. Joten miksi mä en sitten tekisi kanavaa sen ympärille? Varsinkin sen takia, kun jatkuvasti kuulee, että kirja-ala on kriisissä ja bla bla bla. Niin mä ajattelin, että hehkuttaa sitä, että kirjat on siistejä ja toivottavasti onnistuu myös tuomaan ihmisille, jotka ei välttämättä lue, niin jotain semmoisia kirjasuosituksia, mitä ne vois ehkä haluta lukea. Työllistän itseni lukemaan kauhean määrän kirjoja sen takia, että joku muu voisi sitten löytää sen ensimmäisen kirjan, joka jotenkin vetää kirjallisuuden maailmaan. Sen takia mä ajattelen nyt sitten, että kirjallisuuden tai kirjojen parissa kannattaa olla, niin siihen on montakin syytä. Tärkein mun mielestä on se, että kirjallisuus välittää tapoja hahmottaa maailmaa ja kun lukee, niin sieltä voi löytää niin samastumista, sieltä voi löytää ystäviä, sieltä voi löytää lohdutusta, jotenkin tukea erilaisiin tunteisiin, ilmaisun tapoja, uusia ideoita, sieltä voi löytää vaikka mitä. Musta on jotenkin niin surullista, että koulussa suositellaan edelleen kaikki klassikoita. Toivottavasti tässä on menty parempaan suuntaan, mä en tiedä niinkään enää, että mitä vaikka peruskouluissa laitetaan ihmiset lukemaan. Te, jotka olette siellä, niin voitte vaikka kertoa kommenteissa, että mitä teillä yleensä suositellaan luettavaksi. Tai onko jotain, että teidän on pakko lukea jotain kirjoja. Haluan täällä yrittää viestittää sitä, että kirjoja on niin monen makuun ja niin monenlaisia, että kaikille varmasti voi löytyä semmoinen kirja, mistä oikeasti tykkää. Luoda tästä kanavasta semmoisen vähän niin kuin kirjasto. Semmoinen lämmin kohtaamispaikka. En mä tiedä, onko se kaikille välttämättä semmoinen, mutta kumminkin mä haluan tehdä tästä mun uudesta kanavasta semmoisen matalan kynnyksen kohtaamispaikan, mihin tekin, jotka ette yleensä ehkä kommentoi tai vuorovaikuta, niin uskallatte tulla kertoa teidän ajatuksia. Tosi matalan kynnyksen paikka. Lyhykäisyydessään
mä haluan, että tää tuleva kanava tulee olemaan semmonen kohtauspaikka ennen kaikkea niin kuin vaan ihmisille. Erilaisille ihmisille, kaikenlaisille. Myös niille, joilla on oikeasti jotain fansejä, mielipiteitä ja hienoja sanoja niiden kommenteissa, mutta myös niille, jotka haluaa vaan sanoa, että en tykännyt. Ja se on ihan fine. Se riittää. Sun ei tarvi olla mitään muuta kuin se, mikä sä tällä hetkellä oot. Ja sekin on ihan fine, jos sä tällä hetkellä oot jonkinlainen ja jossain vaiheessa erilainen, koska kaikkihan me muuta tulee koko ajan, joka päivä. Se on mun oma käsitys tällä hetkellä, että mä oon tällä hetkellä tämmönen, mut joku hetki mä voin olla toisenlainen. Ja se on ihan okei, se on ihan fine. Onkohan mä nyt jaaritellut jo niinku 5 kirjan eestä? Tän piti olla vaan semmonen ihan lyhyt video, että moi, tämmönen kanava, tulkaa tänne tai älkää tulko, jos ette halua. Tässä vaiheessa haluan myös kiittää kaikkia teitä, jotka olette ollut tähän mennessä mun matkassa, kommentoinut kivoja juttuja mun videoihin, kattonut mun videoita, tykännyt mun videoista. Se merkitsee oikeasti paljon, koska mä tiedän, että siellä on joku, joka oikeasti kuuntelee näitä mun juttuja. Ja musta olisi ihanaa, jos just sä siellä kameran takana tulisit jatkamaan tätä matkaa eteenpäin ja katsoo, että mitä tapahtuu. Ja ehkä pohdiskelee ja löytää myös sulle tärkeitä asioita siinä matkan varrella. Mä en tosiaan tätä kanavaa en kumminkaan poista. Että nämä videot tulee kyllä jäämään tänne ihan teidän katseltaviksi ja ihmeteltäviksi sitten tulevaisuudenkin vaiheissa. Vaikka enää mä en tiedä allekirjoitanko mä ihan kaikkea mitä täällä on tapahtunut tai sanottu tai tehty. Mutta ne näyttää sen, että mistä mä oon lähtenyt ja mihin mä koko aika menen. Siellä on myös tärkeitä videoita, ainakin varmaan joillekin teistä, joten mä en halua heittää niitä pois. Kiitos kun ootte ollut tähän asti mukana ja nähdään ehkä tulevaisuudessa tai ehkä ei nähdä, mutta on ollut ihana kulkea just sun kanssa. Ei mulla varmaan sit tähän vaiheeseen muuta. Totsap, oli pakko sanoa. Älä nyt yhtään nyrpistele siellä. Vaikka sul ois likainen sotkunut tura tai et ois käynyt suihkuun 5 päivään niin, tai ulkonakaan 5 päivään, niin silti sä oot sepä, just. Okei, no niin.